Kawasaki. Ui vittu hajos! Vitun paska puurunko. No niin, morjesta vaan kaikki. Jälleen kerran oltais täällä uuden maastossa sotkemisvideo äärellä. Oho, älä nyt. Ja tänään mä haluaisin esitellä teille myös vähän mä oon rakennut tässä itselleni tämmösen niin sanotusti varikkoauto, eli tämmösen vähän niinku motovänin, missä pystyy remppailee ja laittelee näitä pyörii vähän jotenkin paremmin. Eli mullahan on tässä tämmönen isohko pakettiauto. Voit ottaa täältä nää meidän eväsherkut. Tuut sä haluaa vähän jeesaa? Joo. Käsitin ostaa vähän joku ukrainalainen energiajuoma. Perus ES, sit käytiin ostaa vähän patonkei. Nää vois siirtää kaikki sinne taakse. Joo. Ja saata etupään laitettua kiinni. Ja tosissaan tässä autossahan on sillä lailla, että täällä on täältä löytyy työpöydät, eli täällä pystyy ihan hyvin remppailemaan kaikkea. Täältä löytyy paineilmakompressoria ja löytyy työkalu. Tää on tosi sekava, siitä ei kannata välittää sen ihmeemmin. Ja sitten löytyy kanssa täällä on vähän sitten kaikkea tämmöstä kolvailua tarkoitettua hommaa. Tossa on nyt vähän tommosta sekalaista romua. Aeroside hifi-järjestelmä. Niin, sitten on tämmönen boomboxi täällä näin. Ja löytyy öljynvalutusastiaa ja sitten tuolla on tommonen vähän kemikaalialin tommonen laatikko, että siellä on kaikkia öljyä ja sekalaisia hommia. Sitten toi hylly nyt on ihan hirveä kaos, kun tätä käytetään myös niinku meidän firmalla niin tossa kylmälaitteiden tämmöisessä kenttäkorjailutoiminnassa, eli tänne pystyy ottaa vaikka tarvittaisiin pieniä kylmälaitteita korjaamaan niin ihan rauhassa, että täällä on sähköt löytyy, vikavirta ja sitten on noi kaasu ja kaikki tommonet saa tarvittais. Meillä oli tässä pieni oven asentelu eilen ronklailtiin tuolta lukkojen kanssa ja muuta, niin toi on vähän levällään tuolta vielä. Mutta muutenhan tää on ihan passeli. Akkukone! Vähän levällään näin. Käytiin ostaa vissyä, leipää. Siitä otellaan vielä viimeistä enduromiestä paikalle. Mun pitäis kans vaihella tos kamat. Mulla joillekin videoille tuli tos kommenttia tuolla ainakin tuo pääkanavalla, niin tuli sitä, että minkä takia vittu, no siis nää oli jotain tämmösiä vanhoja fabuja, mitkä oli laittanut. Ei siis millään pahalla kaikkia vanhoja ihmisiä kohtaan, mutta se, että meitsillä mä oon niinku ihan täysin aloittelija tässä touhussa. Ja mulla on siis, mä ajan tommosilla, mulla on tämmöset niinku sievin, jalaksen. Jalaksen, niin tämmöset niinku turvakengät. Nää tukee jotenkin nilkkaa, mutta ei niinku oikeesti, nää ei oo oikeesti tähän hommaan tarkoitettu millään lailla. Ja tässä on niinku verrannollisesti semmonen mono, millainen mulla kuulus olla viereen. Mutta sanotaan näin, että tän hinta on varmaan joku 400 €, jos sekään riittää edes. Ja nohan nääkin kalliit, mutta nää oli mulla töiden puolesta jo olemassa olevat saappaat. Et mä vähän tässä vielä kokeilen, mut ihmeessä jos siellä on kovia enskamiehiä olemassa, niin pistäkää kommentteihin, millaiset monot mun kannattais ostaa, mitkä olisi niinku semmoista ehkä niinku budjettiystävällisimmät niinku aloittelijalle, mut kuitenkin silleen, niin se olisi noi niinku, mikä onko toi niveltävä nilkka vai mikä tommonen joustava nilkka. Ja kaikki tämmöistä ominaisuudet. Mielellään pitäisi vettä. Ei sekään kesällä niin pakollista on, mutta olisi nyt hyvä, että sais kuitenkin kaikkia ominaisuuksia rahaa vastaan. Mutta ei mitään, me syödään eväät tässä, odotellaan, käynnistellään pyörät ja sitten lähdetään ajamaan. Tämmösen vitun tappi päällä mä haluun. Tappi perseeseen.
kaikki kuitenkin on nappularenkaat, niin
vaan polkia. Ei vittu. No mä epäilin vähän, että sulla varmaan tuli joku tekninen homma. Kaaduit sä tai mitään? Mä sammutin sen tohon jäälle napit. Nyt on ihan jäätävä hiki kun polki. Kawasaki on nyt kenttähuollon tarpeessa, että Kavasta meni vissiin tulppa. Käydään hakee meitsi varikkoautolta työkalut ja tulppa. Mä en oo ihan varma, onko mulla sopivaa tulppaa Kawasakiin, mutta mulla on ainakin yksi. Tää on muuten nyt varmaan kusi tää mun reittivalinta ihan huolella, että mä menin just tätä ns teknisempää osaa tästä reitistä. Tää on kyllä aika viehättävän näköinen, sanoisinko tämä. Mistä vitusta mun pääsee? Mä nyt lähden kiertää ihan jostain skutsista tätä. No varmaan pakko asfalttiteitä pitkin tonne takaisin. Siinä on onneksi kevyen liikenteen väylää toisella puolella. Se mihin Allu Kawasaki. Ui vittu hajos! Vittu toi puu lähti vetämään. Ai saatana. Vittu. Vitun paska puurunko. Semmonen limanen sammakko saatana. Vitun ruma sammakko, hyi helvetti, tapa itses. Ei vittu, älä nyt sano mut. Mä toivon vähintäänkin, että ne soittaa mulle, jos se saa se mopos kulaa, ettei mun tarvii tää räjähtää koko laitos.